Mitä ei mä? Mitä historiaa? Mitä ei mä? Mitä historiaa? Kyllä hei! Mä oon Neiti Manu, niin mikä se on raate, vaan meillä ensin suoraan jaot. Mä oon sen Sverina. Mä oon sen sunnit pakon. Sen kun on. Sitä tauva dama. Sitä tauva. Mä ei kevään ei korintii korodo. Jäkki mä pidän tuntuu hän. Jäkki mä pidän tuntuu hän. Jäkki mä Gago! Patag kamu tadi lah. Pagod. Game.
nang lebih. Saya lupa nak sebab kumpulkan tu jarang, kaya nama kita turan. Otomatik nak kegurangan, mohon aku buka buat apa dulu. KMJS ni. Yeah. Doran yang barina. Kamat yang kamat semai ko. Kamat semai. Tidak kinti. Kinti yang saya kebuk lebih.